Moi! Ja tässä on sillain, että meillä ei ole tullut hirveästi videoita kesän aikana. Ja siihen on syynsä, koska me ei ole nähty ihan hirveästi kesällä. Ja meillä on ollut pari projektia työn alla. Toinen meni vähän plölinäksi ja toinen, siitä ei tule hirveän pitkä, mutta no se tulee jossain vaiheessa sit, kun me saadaan se editoitua. Ja muutenkin me ollaan nähty kesän aikana tyyliin vain 3 kertaa. Me ei olla ehditty oikein ajatella, mitä pitäisi tehdä, mitä pitäisi kuvata. Ja nyt kun nämä koulut alkaa, niin voi ehkä nähdä enemmän. Ja mulla on muutenkin ollut vähän semmonen muita juttuja. Mulla on ollut paljon käänteitä tänä vuonna, joita mä en ole oikein osannut odottaa silleen. Niin mä en ole oikein ehtinyt ajatella muuta kuin sitä. Niin tässä minä anteeksi pyytää.